Eli mä sori kun toi näyttää vähän kamerakunnan. No niin, mä laitin sen vähän väärin. Valitteeka KPS. Okei, käännä sinne. Kuittaa se kameran ja näyt. Ai mitenkä kuittaa? Niin kun näytä se sille kameralle. Joo. Leo sun vuoro. Joo. Noniin. Noniin. Ei ollut. Yes. No mulla on heti helpolla. Ei ollut. Ei ollut. Yes. Ei ollut. Ota riski, mä oon tää. Ei ollut. Ole. Ei ollut. Jo. Älä vaan sano, että se on tämä. Häh? Anna. Ei ollut. Yes, come on. Sä tyhjennät tätä mälliä välillä. Ei ollut. Häveä joutuu persetykseen. Hää? Mulla ei kerätä tästä. No. Ei ollut. Yes. Ei se voi olla uudestaan tää. Myrkky! Ei! Yes! Hei, sun vuoro vielä. Tää. Ei ollut. Mitä? Mä olin ihan varma, että se on se. Eli häveä joutuu persetykseen. Hetkone. Mikä sulla olisi kuollut? Noniin. Noniin. Vittu. Eli niin kuin mä sanoin, häveä joutuu persetykseen. Eli potku perseelle pallolla. Ei muihinukseet. Noniin. Katsotaan jos osuu. Uusi. Sama. Wow. Joo, mut Kertokaa kommenteissa mielipiteitä ja se olisi